Perällaan olen minä teidän ihana sankari Anu Saukko. Ja tänään minä kokeilen tämmöstä ihkutaa Tomb Raideria ja kaikki tietää miten kauheita nämä pelit on, koska ne on ihan kamalia. Ja minä tässä ajattelin aloittaa ihan uuden muistin, koska mä oon sankari taas. Nää vaihan herttinen sentään, tämähän on ihan kauhean näköinen. Hyi, miksi tää on näin pikselimössön näköinen? Kaikki on ihan palikkomaista. Hyi, minä en kestä. Että ihan kamalalle. Ai hyi, tässä on semmoset kunnon kauheet tankkikontrollerit. Minä en oikein tykkää tämmösestä. Hyi. Hyi, nyt minä juoksentelen pissan seassa. Miten se siellä on? Hei, siellä on ihana kisu. Mites tämä on? Minulla on pyssyjä. Miksi minun pitää tappaa tuo eläin? Hei kauheesti, pitää ottaa petaan yhteyttä, kun minä tapan kissoja täällä. Hei kauhistus. Mihin se kissa meni? Ihana kisu. Kis, tule tänne näin. Hei kisumielle, mihin sä nyt menit? Se on aika vihasen oloinen kissa. Kissat on oikeesti ihkuja. Voi ihku! Älä nyt minua satuta sinä senkin paha kissa. Näköjään kissa pelkää vettä. On tietenkin ne pelkää, koska kissat on niin pelkuveita. Katsotaan. Hei! Näitteks? Mä ihkusaan hyppäsin tohon kiinni. Te ette varmaan osaakaan, minä osaan. Ihkua. Jos minä vähän pom. Ammun vähän kisumillia vähän. Minä pelästytin sen kissan, se enää minulle uhka. Mitäs minun pitäis tonne mukaan jotenkin hyppää? Ihkua. Oho. Voihan hetsä. Lara ihan ihku. Mäkin osaan hyppää noin taidokkaasti kuin Lara Croft, koska mä oon niin ihana. Mitäs minä nyt tehdä? Katohan! Mikä se tämmönen nappi on? Ihan kauhissussa. No täs minäkään minun hyppää tuonne noin. No, oho! Tosta oli varmaan tommonen kauhean mustelmaton larvan päähän. Katsotaan, mites minä tota painoin? Tommonen nappi, niin minä voin tehdä kierrehypyn. Ihkua. Katsotaan, tuliko siellä ei siellä tullut mitään päähän. No ei tietenkään. Kauheeta. Ja pitääkö mennä varovasti tuohon reunalle ja hyppää. Ihan kauheeta. Pitäisikö ottaa muistia, että jos jotain sattuu, niin minä en kuole. Koska minä en halua kuolla, koska minä olen niin ihana. Oho! Minä heppasin vähän sivuun. Mutta ei mitään, koska minä voin aina lataa minun muistin. Hei! Nyt tulee kauhean pipi. Hei kisut! Mä oon ihku. Jättäkää minut rauhaa. Enkäs ne pois. Kisumillit. No ne kissat siellä mitään tekee, ne kävellä yhdessä. Ne on ihan kiltin näköisiä kisumilleja. Taitaa kalkuu. Nyt niistä tuli hyvin vihaisia, koska minä lähden niitä kalkuun, koska minä en niitä selittänyt. Taidan laittaa mun muisti, koska mä oon semmonen pelkorimainen. En mä oo pelkori. Ton pienen jutun voi leikkaa sitten editoinnissa pois, koska mä oon niin ihkutaan. Ahhaja. Tästä oli yhtäkkiä vaikee. Hei! Mikä se tommonen on? Se näyttää ihan pippeliltä. Ei se oo pippeli. Jotain muuta. Otetaan se. Ahaa. Ihkua. Kauhea ämmä toi Laara. Minun pitää näkään hyppää. Minä inhoan kiipeämistä. Ohi siis ihan oikeesti. Ai minun köntikot, kauheeta.
Mitäs tässä minun pitää tehdä? Näyttää ihan kauheelle. Näyttää hyvin vaaralliselta ja uhkarohkealta. Hettinen sentään. Hepsistä! Minä en tippunutkaan. Mä oon hyvä pelaa tämmösiä pelejä. Koska mä oon niin ihku. No niin! Siis hyi kattokaa nyt näitä grafiikoita. Tää näyttää ihan paskalle. Ihan kamalaa. Ja nyt minun pitäisi mennä. Nyt mä oon linnossa. Tässä on joku bugi. Voisi mennä tuosta sisään. En voi. Se on buginen kakka. Tämmösiä nää vanhat pelit on kakkoja kaikki. Joka ikinen. Mitäs täällä on? Ei siitäkään pääse mihinkään. Siis tää on ihan kauheeta. Miksi tää on tämmönen? Ja mikä on se tuolla tommonen? On joku tommonen pieni ritilä. Katsotaan pääseekö siitä. Oho! Nyt minä pääsen nuimaan. Hyi! Kamalaa! Hyi kuinka ne kehtaa näyttää perseitä? Ihan kamalaa. Tää peli on kauhean seksistinen kakka. Hyi siis ihan oikeesti. Miksi tää on näin kauhea? Tää kierrehyppy. Hepsis! S. No niin. Vipu alas. Ja hyppy! Minä pääsen ovesta sisään. Minä otan muistinäkkiä, että minulle ei satu mitään. Jos ihan kauheesti tämmöset on. Tämä näyttää hyvin vaaralliselta. Mikä? Hei, sehän on kauhea kotka! Mene pois! Mene pois! Mene pois! Menes nyt pois ja jätä minut rauhaan. Sinä sekin kauhea kouppikotka. Mä en oo ampua niitä. Anteeksi, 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 aha. Anteeksi hyvin paljon, tän muisti. Mitäs tuolla alhaalla oikein oli? Sinä näytti, että sinä voisi ihan hyppää. No niinhän mä teinkin. Ui! Oho, lärälle tuli pieni piipi. Voihan höperöinen sentään. Tämä on kamalaa. Ohoi! Taas Lara hieman sattuu. Mutta ei sillä väliin. Koska Lara ei oo yhtä täydellinen kuin minä. Kauhea korppi, koska yrittää tulla raatelemaan minua. Jätä minut rauhaan! Jätä minut rauhaan! Sinä on kauhea lintu. Minun pitää kohta ampua sinua. Kauheeta! Näyttää ihan yljölle. Mene pois! Älä nyt minua satuta! Mene nyt pois! Mene nyt! Mene nyt pois! Mene! Älä nyt viitsi! Jokin tuhma lintu! Mene! Herttinen sentään, kun tämmönen pelkälä lintu yrittää raadella minua! Mä oon nyt ampua tätä. Mä en halua tehdä tätä. Sen meni. Ällöttävä paskalintu. Hyi. Minä osaan vielä uida näin hyvin. Hei, siellä on joku kahmalan näköinen avain. Se on kyllä aika iso avain. Se on Laran rintakehän kokoinen avain. Voihan fantsua. Hei, siellähän on tiikeli. Oho.
Menes nyt pois sinäsikin. Paha tiikeli. Ei minua saa satuttaa. No minä kuolin. Haha, miten kauhea peli. Jos te tämmöisestä kakkalista tykkäätte, niin tän pelin voi ostaa tuolta kamalasta Steamista tai tuolta Kuudon Gamesista. Jos ostat tuolta Kuudon Gamesista, niin saat 3 peliä yhden hinnalla. Jos minun pitäisi tälle antaa joku arvosana, niin mä antaisin tälle 1/10, koska tässä on kauhean näköiset grafiikat ja tuo pelattavuus on ihan kauhea. Ja siis tässä pelissä pitäisi olla semmonen mies, jolla on ihanaa rintakehää, se on aivan ihanaa, jos olisi semmonen. Mut suosittelisinko minä tätä peliä teille? No tietenkään en suosittele, koska se on ihan kauhea. Se ei oo niin täällä kuin minä. Ja jos te tämmöstä haluatte, niin ostakaa pois. Minä en suosittele, koska mä oon niin ihku. Ja jos tykkäätte minun tämmöstä peliä tässä, niin muistakaa seurata tätä kanavaa. Hei parallaan.